Se olisi sit kuulkaa sormusjahti nelonen. Aina kerkee ennen iltavuoroa vähän käydä piippailemassa tunnin verran. Tänään kokeillaan tällä Garrettilla. Tuossahan se näkyy. Ei mikään ihmeellinen. Joku tommonen naulanväkänen. Ei paska. Hetken jo luuli, että sormushan se siellä, mutta ei ollut. Pullon korkki. All right, on tässä lääniä. On tässä. Kiitoksia. Kyllä mä meinaan. Koko kesäaikaa. No niin, moro. Muistakaa jurtsu. Joo. Joo. Moro. Tuolla täällä ei ollutkaan mitään. Ei ollut näkään mitään. Tossa. Pieni onneton naulanpala. Tässä kävi just tilanomistaja lapsineen moikkaamassa. Mukavaa porukkaa oli. Kertovat, että just tässä kohtaa on ollut mahdollisesti joku asutus kauan sitten, niin täytyy vähän tutkia. Luonto herää pikkuhiljaa. Täällä on jo muurahaiskeossa on vipinää. Käyn ahon laitaa, minä ilman paitaa. Tähän näin mättäälle vaan pesemään näitä aarteita. Semmonen kunnon putkenpätkä löytyy. En tiedä kannattaako näitä nyt tämän komeammin alkaa siistimään. Tämmönen joku siivilä. Sitten löytyy joku moottoriosa, olisiko jostain raktokkelista. Ehkä. Tämmönen. Tietäjät tietää. Te hei. Te ei ollut sitä rinkulaa, mitä tässä jahdataan, mutta rinkula kuitenkin. Te. Alko pullokorkki. Siinä ne taisi ollakin. Sitten pitäisi päästä tästä ylös. Se on sitten kokonaan toinen juttu. Tässä tulee samalla pestyy nää kengät, suurimmat pois tästä. Kohta muuten naama saattaa vähän punottaa. Aurinko paistaa nimittäin aika mukavasti tuossa. Jos mä menen täältä niinku... Ponnistan tästä näin niinku jotenkin näin. Sehän meni niin kuin nuoruusvuosina.